täällä juoksee pelaaja. Kolme päivässä. Vois mennä huutamaan sille jotain tohon viereen. 3D-täkin on zombis. Mä oon tässä. Tuts kyytin, mä oot ottanut joko puhuta. Hello. Kello 11. 100 metriä alle. Tossa. Minä oon tää rokkari. Vai juokseeks se vielä? Eikö joo, sä oot sinä? Ei juokse enää. Mä laskeudun päälle. No kyytti. Sillä on jalat päälle. Mitäs se nyt tekee? Panta, ei paljon. Mitä vittua sä? Ei saatan. Pääsin sanomasta, nyt se tippu tähän vasen päin. Sinä sä oot tullut tällä lailla. Kantti, kun sä nyt on oikealla pakkalla. Mä pystyn. Kuoli. Nyt se on pyrkeä. Kuka on pyrkeä? Se kumpi tää kuoli. Kuoli. Äsken räjähtää. Selvisin vielä. Mitä vittu? Melkein pääsit tänne toisellekin kuolle. Kuolle.